No niin, olemme jälleen täällä tieteen ääressä ja tällä kertaa tehtävämme on tutkia veden olomuotoja. Kaikkihan me tiedämme, että se veden yleisin olomuoto on neste. Mutta kysymys kuuluu, tunnistaako assistentti Assari tämän? Vaikea haastava tehtävä. Oletteko valmiita siihen? Kyllä. No, tarkistan vielä, että testausvälineet ovat kunnossa. Kyllä, ja entä sitten? Kyllä, tämäkin käsi pelaa. Kaikki on siis valmiina. Olkaa hyvä. Nyt siis tutkimme, voiko assistentti Assari tunnistaa veden yleisimmän olomuodon, eli nesteen näistä erilaisista vaihtoehdoista. Katsotaanpa, olkaa hyvä. Tarkkaa työskentelyä. Ovelaa myöskin hiukan maistetaan. Pientä epävarmuutta ehkä. Selvästikään ei. Tässä se on. Megalomaanisen hieno suoritus, assistentti Assari. Täydellinen suoritus. Tässä se on. Veden yleisin olomuoto on tietysti neste. Ja nesteenä vesi esiintyy vaikkapa ränneissä, vesijohtoputkissa ja valtamerissä. Hienoa, kiitos.